Tervetuloa tasavallan presidentin mediatilaisuuteen suurlähettiläspäivien yhteydessä. Ja semminkin kun tuon raportin tuosta keskustelusta luin, niin aika paljon keskityttiin turvatakuisiin ja niiden konkretiaan ja Yhdysvaltain osallistumiseen. Ja samalla puhuttiin myös siitä, että miten voimme lisätä painetta Venäjän suuntaan. Eli perinteistä ja hyvää diplomatiaa. Hienoa, että ulkoministeri Valtonen sai osallistua tähänkin puheluun. Kysyisin tästä Ruvion puhelusta, mistä mainitsit tuossa äskeisessä puhelussa. Ja se keskustelu, mikä meillä oli torstai-iltana, niin ehkä se perushenki oli sellainen, että yritin varovasti ilmaista, että näyttää hyvin epätodennäköiseltä, että Putin tulee saman pöydän ääreen kuin presidentti Zelenski varsinkaan viikon kuluttua maanantaina. Ja tähän me saimme vahvistuksen ulkoministeri Lavrovilta, joka kyseenalaisti Zelenskin perustuslaillisen aseman Ukrainan johtajana. Ja yritän Trumpille koko ajan välittää sitä viestiä, että tämä on tyypillinen venäläinen viivytystaktiikka. He ovat hyvinkin taitavia tässä. Ja nyt on sitten vain ajan kysymys, milloin presidentti Trump tähän reagoi ja millä tavalla. Mutta sanotaanko näin, että sitä kristallipalloa ei ole edes Suomen tasavallan presidentillä, mutta ehkä se reaktio sitten tulisi olemaan jotain, joka liittyy Ukrainan aseelliseen tukemiseen ja sen lisäksi myös jonkinnäköisiin sanktioihin, jotka siis kohdistuvat maihin, jotka tekevät kauppaa Venäjän kanssa. Mutta tässä vaiheessa on vielä liian aikaista sanoa, mitä ne on. Mutta toivon, että presidentti Trumpin kärsivällisyys loppuu kohta. Tämän Venäjän vastaisia pakotteita. Kiitos.